Hyvää iltapäivää, arvoisa yleisö, ja tervetuloa seuraamaan TV1 matkassa suomalaisittain uutta televisiolajia snookeria. Suomi ja Suomen Snookerliitto pelaa historiansa ensimmäisen maaottelun, jossa nuorten maailmanmestarin Robin Hallin johdolla kohdataan rakas vihollinen Ruotsi. Suomi johtaa ensimmäisen kilpailupäivän jälkeen pistein 16-12. Tätä ottelua kommentoi kanssani Aki Kauppinen, joka aikanaan oli tuomassa tätä lajia Suomeen. Lajin juuret täällä Suomessa eivät vielä ole kovin pitkät, eikö totta? No joo, ei. Että snooker tuli tuossa 4,5 vuotta sitten Suomeen ja siitä me ollaan sitten pikkuhiljaa lähdetty hommaa kehittämään ja nyt ollaan sitten tultu ensimmäiseen maaotteluun. Kuten ruutu kertoo, maaottelun ensimmäiset tai tämän päivän ensimmäiset pelaajat Kevin Zarakani ja Esa Kaikumaa olivat tuossa teikkaamassa aloitusvuoroa. Tässä näette päivän muut otteluparit. Kaikumaa ja Zarakani ovat rankattu maiden nelospelaajiksi. Ja sitten iltapäivän päätteeksi Robin Hall ja Bengt Björkman pelaavat maiden ykköspelaajina. Maailmalla snooker on suosittu ammattilaispeli. Kuinka kaukana Suomen taso on tuosta maailman huipusta tällä hetkellä? No voidaan sanoa, että Robin Hall on ihan jo ehdottomalla snookerin kansainvälisellä huipulla ja hän on selvästi ainoa tällä hetkellä Suomessa, mutta sitten nämä meidän muut pelaajat, joita on nyt mukana 3 siis maaottelussa, niin heidän lisäkseen meillä on tällainen 10 kappaletta pelaajia, jotka omaa erittäin hyvät mahdollisuudet päästä kansainväliselle huipulle, sanotaan 2-3 vuoden jälkeen. Robin Hall, kuten jo mainitsin, on siis syyskesältä lajin nuorten maailmanmestari, mutta ennen kuin menemme sen tarkemmin päivän tapahtumiin, käydään lyhyesti läpi tämän lajin tärkeimmät keskeisimmät säännöt. Snookerissa 2 pelaajaa ottelee erien eli freimien voitosta. Freimin alussa pöydällä on 15 punaista ja 6 värillistä kohdepalloa sekä valkoinen lyöntipallo. Punaisia ja värillisiä palloja pussitetaan vuorotellen. Pussituksen jälkeen värilliset pallot nostetaan takaisin omille pisteilleen niin kauan kuin punaisia palloja on pöydällä. Lyöntivuoro jatkuu, kunnes pelaaja epäonnistuu pussituksessaan tai tekee virheen. Kustakin punaisesta pallosta saa 1 pisteen, värillisistä palloista 2-7 pallon arvosta riippuen. Arvokkain on 7 pisteen musta pallo. Erän voittaa enemmän pisteitä kerännyt pelaaja. Pelin nimi puolestaan tulee niin sanotusta snooker-tilanteesta, jollainen tässä syntyy. Mikäli valkoinen lyöntipallo saadaan kuljetettua asemaan, josta suoralla lyönnillä osuminen kohdepalloon, tässä tapauksessa punaiseen, on mahdotonta, on pallo snookerissa. Jos osumaa ei vallienkaan kautta synny, on kyseessä virhe ja vastustajaa hyvitetään 1. Maaottelu pelataan siis 2 osassa. Ensimmäisen päivän jälkeen Suomi johtaa 16-12. Toisen päivän ensimmäisessä ottelussa Suomen nelospelaaja Esa Kaikumaa osoittautui Ruotsin Kevin Zarakania paremmaksi. Hän voittaa freimein 2-1. Heti freimin alkuun 43 breikki ja näin tuon Björkmanin virheen säästyksellä tilanne 47-0. Näin kävi joo. Björkmanilla on nyt itsellään hyvä paikka sitten. Mutta ehkä tuo lyönti kertoo nyt kaiken hänen pelistään tänään. Kyllä nyt on todella sillä tavalla, että Björkman ei saa koottua itsensä ollenkaan ja aivan yksinkertaisimmatkin pallot menee ohi. Tuosta helpommaksi ei enää voi palloa laittaa. Että seuraavaksi pitää kädellä itsessä sitten tyrkätä. Nyt tuossa on tuo 4 pallon pakka, mutta vielä Robin ei lähde sitä hajoittamaan. Vastustaja kun pelaa oikein taitavasti niin kuin Robin tekee, eikä paljon aina mahdollisuuksia ja sitten kun sellainen mahdollisuus tulee ja sitä ei pysty käyttämään, niin se vasta harmittaa ja peli ei lähde kulkemaan. No nyt tuo pakka hajoaa. Ja hajoaa sen näköisesti, että tuosta pystyy jälleen hyvän breikin rakentamaan.
24. 25. 30. Ja nyt siinä alkaa Robinilla olla jo hieman kiirekin, hyvä kun tuomari ehtii sinisen pallon omalle asetuspisteelleen asettaa, niin saman tien on jo punainen pallo kulmapussissa ja nyt pelataan sitten musta kulmaan ja tuonne punaisen päälle oikeastaan niin hyvin kuin vaan voi. Kyllä. Lyöntipallo nousee. 39. Ensin tähän kuudenteen freimiin 43 ja nyt on sitten koossa jo 46 toiseenkin breikkiin. 46. 47. 54. Ja nyt siinä sitten kuljetettiin lyöntipalloakin jo oikeastaan niin kuin koiraa talutusihmassa. Sen jälkeen tulee kuitenkin virhe, eli 4 pistettä Ben Björkmanille, mutta tämäkin breikki oli 54. Robin Hall on päättämässä tätä omaa otteluaan, aivan kuten hän sen aloittikin. 7. freimi on hyvää vauhtia päättymässä ja Robinilla on tähän breikkiin koossa jo 40. Hän on ottamassa puhtaan 7-0 voiton Ruotsin ykköspelaajasta Bengt Björkmanista ja tekeekö hän sen pelaamalla myös päivän korkeimman breikin tähän viimeiseen freimiin. Kovin mahdottomalta tuo ajatus ei enää tunnu. Avausfreimissä hän pelasi siis 61, nyt on koossa 53. 53. Ja siellä on Björkmanilla jo valkoinen lippu ylhäällä, mutta eipä tuota ennätystä tule. Ja näin tämä ottelu päättyy. Samalla päättyy koko maaottelu. Robin Hall voittaa tämän viimeisenkin freimin, voittaa sen komealla 53 pisteen breikillä. Näin ottelu hänelle 7-0 ja maaottelupisteet Suomelle 25-13. Näin on Suomen ja Suomen Snookerliiton historian ensimmäinen maaottelu saatu päätökseen. Suomi voittaa Ruotsin pisteen 25-13 ja näin Suomen joukkueen ykköspelaaja Robin Hall tuon kannun kätensä ottaa ja tämän todistaa myös hänen isänsä Antoni. Suomen joukkueessa pelasivat siis Robin Hall, Jyri Virtanen, Kai Ylikerttula, Esa Kaikumaa. Voittopisteet Ruotsista vielä kerran 25-13. Me kiitämme täällä Aki Kauppisen kanssa teitä seurasta. Toivottavasti olette viihtyneet snookerin parissa. Lisää urheilua illan urheiluruudussa ja kiitoksia tästä kerrasta. Näkemiin.